Kuhina Oy on suomalainen kuhan kasvatukseen erikoistunut yritys, jonka uusi kasvatuslaitos valmistui Imatralle vuonna 2012. Kuhina Oy pystyy vuoden 2013 alusta lähtien toimittamaan ainoana kalankasvattamona Suomessa kotimaista kasvatettua kuhaa läpi vuoden. Veden puhdistus on yksi kiertovesikasvatuksen tärkeimmistä tekijöistä. Kuhina Oyn laitoksella veden laatua ylläpitävät uusinta teknologiaa edustavat puhdistusmenetelmät, kuten biofiltterit. Kasvatus poikasesta perkuukokoiseksi kuhaksi kestää noin 18 kuukautta. Välittömästi kuhan verestyksen jälkeen kalat kuljetetaan kalatukku E. Erikssonin tuotantolaitokselle Helsinkiin. Tuotantoketju on avoin ja tuotteen korkeaan laatuun panostetaan ketjun jokaisessa vaiheessa. Uuden kasvatuslaitoksemme ansiosta yhteistyökumppanimme voivat siis jatkossa tarjota tuotevalikoimassaan tuoretta suomalaista kuhaa ympäri vuoden.